11. päivä helmikuuta lauantaina Lahdessa Radiomäellä tarjolla koko perheen kiekkokarnevaali. Kirkkaita tähtiä suomalaisen jääkiekon huipulta ja hieman pienemmällä liekillä palavia tähtiä Rautaliigasta, kun HC Giants Hollolasta kohtaa Valkeakosken kiekkoahmat Päijät-Hämeen historian ensimmäisessä virallisessa ulkoilmaottelussa. Paikan päällä meikäläisen lisäksi Juhani Aurinkokuningas Tamminen, Liipolan Hasek Pasi Nurminen, lisäksi Marko Jantusen kirjan Läpi helvetin kirjoittanut Marko Lempinen tavattavissa tapahtuman ajan. Portit aukeavat kello 12, itse ottelu starttaa kello 13. Tapahtumaan vapaa pääsy. Mitä vielä emmit, hyppää rohkeasti mukaan ja nähdään Radiomäellä kiekkokarnevaalissa.